skannattaa huonetta, niin se on sama just niin kuin, että kun sulla on uusi tyttöystävä, niin et sä löydä sitä bileistä. Mikä? Sulla on uusi, sä löydä sitä. Mä tosiaan löysin mun edellisen luurin, niin mulla on nyt sillä lailla, että mulla on se mun, millä mä oon, niin kuin mun nykyinen luuri, se on tossa. Joo. Kuvaa tällai senisti vähän tälleen niin kuin mediaseksikkäästi. Joo. Ja sitten se toinen on tossa niin kuin tän, ihan ton zoomikameran vieressä, että se kuvaa niin kuin aikaisemminkin on kuvannut. Joo. Edestäpäin. Edestäpäin, että nyt sitten voin ilmeillä kahdelle kameralle. Ja me hommattiin kirjahyllystä. Laitoinko mä sulle kuvaa? Sä laitat kirjahyllystä kuvaa, mutta joo. Joo, kato, nyt meillä on täällä jo kirjoja. Tää on oikein niin kuin, täällä on oikeasti niin kuin kirjoja. Siellä on Douglas Adams, Linnunrata-trilogia, maailman ainoa viisosainen trilogia. No. Siellä on The Complete Stories of Sherlock Holmes. Sain tämän, tämän kirjan kaveriltani Samilta, joo, parhaalta ystävältäni, vuosia sitten synttärilahjaksi. Oot mä näytän. Ja mitä siellä on sisällä? Tämä on siis ihan jumalattoman paksu. Ja täällä on siis niin kuin nämä alkuperäiset storit, kun ne ilmestyi lehdessä aikoinaan. Joo. Strand-lehdessä muistaakseni. Ja sitten täällä on nämä alkuperäiset kuvituskuvatkin. Täällä on niinku nämä, mitkä siellä lehdessä on ollut, nämä kuvituskuvat. Joo. Joo. Tai niin, no, siis näytä sinne toiseen kameraan. Niin mä... Sä editoit sitten sen. Editoin. Oi, kun hieno näköisiä. Mä en osaa käyttää montaa kameraa saman aikaan. Mut joo, tämä on ihan siis, ja jykevä tämmönen. Tällä voisi tappaa, kun tää on niin jykevä tää kirja. Joo. No mä kokeilen vähän vielä laittaa tuon. Mutta joo, siis mä odotin, että kun se on noin paksu kirja, että siellä on varmaan jotain huumeita sisällä tai jotain semmoista. Että... ase. Mä just olin sanomassa, että asemallinen kaivertanut siihen asemalle. Ei, tota kirjaa mä en ikinä kaivertanut, se on vaan mahtava. Ja sitten mun täytyy näyttää vielä, täällä löytyy meidän keittokirjat, löytyy Gordon Ramsaytä ja löytyy mun opettajan tekemää keittokirjaa, mutta sitten täällä on tämmönen kirja. Tää on vanha. Mm. Ja kuten tuosta voi lukea, joo, siinä lukee Auguste Escoffier, ma cousine. Eli tämä on maailman niin sanotusti ensimmäinen virallinen keittokirja. Okei. Eli tämä Auguste Escoffier, niin tämä on siis ihminen, ranskalainen keittiömestari, yli 100 vuotta sitten, joka periaatteessa teki ja kehitti niin kuin modernin keittiön. Että se niin kuin loi sen pohjan sille, että mitä niin kuin nykyään on ravintolatoiminta. Okay. Niin Auguste Escoffier oli se ensimmäinen. Okay. Tää on siis, täällä löytyy siis kaikenlaisia ohjeita. Siis ihan niin kuin tyyliin vasikan aivoista lähtien. Tää on niin kuin, joo, tää on ihan niin kuin, tää on vanhan koulukunnan kirja. Ja täällä on vielä, tässä mä näytän tohon, niin tämä on siis Terry Greenhouse-niminen keittiömestari, joka oli mun esimieheni ja mentorini silloin 18-vuotiaana, kun olin Englannissa, niin tämän kirjan sain häneltä. Okei. Et ei ole ensimmäinen painos, mutta kuitenkin tämäkin kirja on 70-luvulta, tämä painos, mikä mulla on kädessä. Okei. Auguste Escoffier, se siis, mä en muista, syntyykö se 1800-luvun puolella jo. Muistaakseni se oli, joo, 1800-luvun lopulla. Mutta se niin kun kehitti Ranskassa. Muistaakseni se perusti Savoy-hotellin. Muun muassa. Se on kehittänyt Hotel Savoy. Vadelma Melba on sen niin kuin ideoima ja siis se on siis, mut se on siis luonut tavallaan sen niin kuin modernin keittiö hierarkian ja kaiken sen, mitä ei Suomessa ei niin paljon ole sitä, mut sitten Englannissa, Ranskassa, missä on kaikki on sous chef ja chef de partie ja sitten on commis chef ja on executive chef ja chef chef ja fuck chef ja toi viimeinen oli kyllä ihan fuck. Se on se, fuck chef. Fuck chef, se on se kovin jätkä. Se on se, joka on siinä aina. Se on se. Nyt alkaa itsekin nauraa. Fuck chef. Ei ole top chef, on fuck chef. Nimenomaan.
Mutta joo, joo. Nykyään ihan oikea kirjasto. Et silloin alkujaan, kun aloin niitä omia podcasteja tekemään ja näitä meidän podcasteja, niin mullahan oli se feikkikirja hylly takana, mitä kaikki luulee, että se on ihan aito, ymmärrettävästi. Mutta... Mitä? Oliko se feikki? Joo, mä voin nyt myöntää sen sulle. Mä huijasin teitä kaikkia. Mutta nyt on ihan oikea kirjasto. Ja kaikista parasta tässä on se, että tällä puolella on tosiaan Escoffierin kirja, sieltä löytyy toi Sherlock Holmes, minkä mä näytin. Ja tällä puolella on juoppohullupäiväkirjoja. No just mä ennäsin kysyä, että onko noin sitä Akuankan pokkareita vai mitä noin on? No siellä löytyy kuule Kristelin nuoruusvuosia ja Carl Pilkingtonia ja Terry Pratchettia löytyy sieltä. Ja Stephen Kingin kirjaakin löytyy ainakin 1-2 kappaletta. Onko noin niinku, mitä noin on kaikki saman korkus? Onko noin niinku, pokkareita. Onko noin ihan standardisoituja ne koot niissä? Koska noin näyttää oikeasti, että ne on kaikki ihan saman. Niin muuta saitaa olla. Mutta noin aika. Nyt vasta tajusin itsekin, että ne on melkein samankokoisia muuten kaikki. Muutama vähän eri kokoinen on, mutta joo, aika lailla samankokoisia. Okei. Joku. Se tulee kaikki samalta tehtaalta varmaan. Joo. Tai sitten siinä on joku. Joo, mutta on mielenkiintoinen. Heti kato, jätkällä on kirjahylly, niin heti sinne tulee, niin kuin heti tuli informaatiota ja mäkin melkein opin jotain, koska mulla on kaikki faktat. Siis kaikki menee ihan, voi jumalauta, taas tekis mieli tehdä jonkinnäköinen fact checki tai tommonen niin kuin oikaisu viime viikon juttuihin. Niitä on niin paljon, niin mä en tiedä. Antaa porukaa, joo, ne on kaikki ihan totta. Joo. Puolet leffa-uutisista ihan päin helvettiin. Ei se on niin justiinsa. En mä siis tiedä. Semmoisen oikaisun mä tein viime viikkoon, että ilmeisesti juttu olikin niin, että Sony on yrittänyt myydä sitä Bondia 600 miljoonalla jonnekin streaming-palveluille. Ja okay. Sitten ottanut siitä. Niin, mutta en tiedä. Okay. Voi olla, että sekään ei ole totta. Jotain. Nämä on kuitenkin luvut pitää paikkaansa. Joo, okei. Selvä. Niin. Sama se kumpi sitä on halunnut, että Sony vai sitten niinku, joo. Joo. Mutta joo, tää on nyt, siis, joo, tosiaan nyt on vähän tämmönen tilanne, että mulla ei ole mikrofonia tässä näin, mutta mulla on toi mikrofoni on tossa kakkoskamerassa ja sitten tää yksi on täällä näin, niinku tälleen näin, tää on vaan irrallaan tossa pöydällä, niin, koska mulla oli perjantaina tosiaan, mulla oli Porissa keikka, tämmönen harjakaiskeikka, duokeikka, kaverin kanssa ja me mentiin sinne aamulla. Mitähän se oli? 9.30 oltiin tontilla ja tästä ajaa tosiaan se pari tuntia Poriin, niin meikäläinen on joutunut jumalauta heräämään töihin milloinhan viimeksi. mutta joo, mulla on nyt sitten kaikki noi mikkiständit on tuolla auton peräkontissa ja peräkontti on nyt tällä hetkellä Vaasassa, missä avopuoliso on töissä ja mä nyt joo. Eli näin. Katsotaan nyt, minkä laatusta tämä ääni tänään on. Joo. No hätää kuule. Eiköhän siitä hyvä tuu. Kyllä. On tämä varmaan parempi kuin niissä ekoissa jaksoissa. Mä oon yrittänyt vähän tehdä semmoista best of meininkiä. Niin kuin meinannut tehdä klippejä noista ekoista jaksoista, mutta ne on vähän kyllä karseta katsottavaa tälleen. ja kuunneltavaa. Joo. Voi olla, että nyt tässä saattaa viime viikon jakson jälkeen, niin, ja muutenkin, kun mä oon Bill Bird-podcastia kattonut, niin voi olla, että mä annan näiden olla vähän enemmän tämmösiä orgaanisia ja luomua nämä jaksot, että jos tulee äänkytyksiä, niin pidetään nämä äänkytykset, ja ei hirveästi oteta ehkä lähikuvaa meistä kummastakaan enää, vaan että pidetään tälleen, että ollaan niin kuin näissä ruuduissa, ja joo. Sillain. Että, joo. Pitää katsoa. Se ainakin kovasti oli nopeampi toi editointiprosessi viime viikolla, kun ei säätänyt noiden lähikuvien kanssa niin. Ja semmoista. Että... Joo. Tämä on kuitenkin podcastia vaan, ettei tarvi mitään TV-tuotantoa olla. Ei tarvikaan, tässäkin niinku... Mitä vähemmän tekee leikkauksia, siitä vähemmän tulee virheitä. Niin, nimenomaan. Ja mäkin nyt ekaa kertaa koitan tätä kahden kameran taktiikkaa tuolla ja tuolla. Että niinku, en ole aikaisemmin tällai testannut, mutta jos tää tuntuu hyvältä, niin mä pidän tän sitten varmaan jatkossakin, niin voit tehdä semmosia nopeita leikkauksia kamerasta toiseen. Joo. Kun näen. Vittu mikä hiki heti. Kattelen täällä. No niin, tää pysyy tässä jaksossa, kato mä lupasin. Mä lupasin.
Mä lupasin. Oi kato, oi. No kuis noin muuten. Mitäs tässä? Mistähän mä nyt aloittaisin? Mä en tiedä mistä mä aloittaisin. Toi on kyllä hieno. Kyllä. Minä sain nyt sen tuopin, mistä mä silloin kesällä juttelin, että mä olin ollut keikalla. Ja sitten mä olin katsellut noita Cinebrykoffin lonkerotuoppeja siellä ja ollut se, että ai että, tommosta. Ja nyt kun mä en ole vieläkään päässyt mihinkään saatana baariin sen jälkeen, niin mä nyt sitten tossa päätettiin tehdä lauantai-iltana kauppareissu ihan tonne Kurikanmäelle. Ja eli semmoinen parikymmentä kilometriä päähän. Tai no ainakin parikymmentä minuuttia sinne ajaa, että en mä nyt muista paljonko sinne matkaa 30 kilosaa, niin sinne niin, ja sitten päästiin siihen K-kaupan pihaan, niin sitten mä katselin, että hetkinen, tuollahan mä olin baarissa, nyt mä käyn hakemaan itselleni sen tuopin. Ja menin sinne niin, ja sanoin, että me vähän puhuttiin omistajan kanssa kesällä, että mä voisin tommosen ottaa matkaani, ja en mä muistanut silloin, niin sitten no se omistaja nyt asuu tällä hetkellä Brasiliassa, että okay. Sitten siellä oli toinen omistaja oli paikalla, niin sitten se sanoi, että no joo, kyllä mä nyt sulle lonkerotuopin siitä. Myyn. Sitten mä ajattelin, no mitä sä haluut siitä? Sitten sä sanoit 4 euroa. Sitten mä ajattelin, okei, okay, diili. Sitten se portsari alkoi siinä ja sillä, hei, mä olisin voinut pöllissä sulle 4 eurolla. Tää menee paremmin näin. Vittu hyvä portsari. Just se. Joo. Joo, ja sit tuu tonne takahuoneeseen, niin siellä on huumeita ja aseita. Oi. Mutta mä tiedän, siis joo, mä sain tuopin ja... Ja semmoista. Ja mä tänään itse asiassa mahtavaa, että saatiin tää tähän aikaan nyt tehtyä tää podcasti, koska mä tuun tästä näin sitten lähtemään tonne toimistolle, mikä ei ole vielä mun toimisto, mutta mä menen nyt sitten 4 aikaa allekirjoittamaan sinne vuokrasopimuksen ja sitten sen jälkeen mä lähden vähän shoppailemaan toimistotarvikkeita. Toimistotarvikkeita, toimistokalusteita. Joo, no, ei kuulosta ollenkaan huonolta. Mulla taas iski keski-ikäpäin näkö tänään. Totaalisesti. No. Mä käytin 46,70 € 2 lintulautaan, 1 talipallotelineeseen, kaurasiemeniin, johonkin pähkinä rouheeseen ja talipalloihin. 30 talipalloa semmoisessa ämpärissä ostin. Kyllä, keski- ja iskipäin näköön. Ihan oikeasti just semmoinen, hei Olli 27-vuotias, tiedätkö mitä sinä teet 5 vuoden päästä melkein 50? Varmaan ostan jonkun kivan jutun itselleni. Ei, sinä ostat lintulautoja. Kyllä. Otan. Mä oon oikeesti kohta kiikarit kädessä tuolla kattelee jotain. Ui kato kulta, siellä on talitynttejä nyt taas. Mikä toi, onks toi kurkiaura, onko? Niinku, ihan oikeesti. Mä yritän miettiä, että niinku, että mikä tosta puu, tai niinku, että onks se sitten, että sä pidät kirjaa niistä linnuista ja sit tälleenä, ja sit jossain vaiheessa sinne tulee jotain vitun muukalaislintuja sinne lintulaudalle, ja sä oot sillä, että nyt tää häiritsee tätä niinku, meidän yhteisöä, niin sit sä ostat siinä vaiheessa ilmakiväärin ja sit sä ammut niitä lintuja, jotka ei kuulu sinne. No kun mä näin siis, tästä tuli itse asiassa siis sillä lailla, kun mulle tuli siis Facebookin, mä katsoin niitä Facebook-videoita sieltä, niin siinä tulee aina välillä niitä mainoksia ja näitä. Niin siellä mainostettiin sellaista keltaista suolapyssyä, millä ammutaan siis kärpäsiä ja kaikkia muita pikkuhärpäkeitä. Joo, siis mä koitan löytää sen tähän näin, niin voi laittaa linkin tänne, mutta oikeesti... Mun teki mieli ostaa sellainen, mutta sit mä alkoi vähän pelottaa, että jos meillä on talossa sellainen, niin jos mä teen jotain tosi tyhmää, niin voi olla, että siellä tulee jennän. Suolapatruunoita pakaraan suoraan. Noin. Suolapatruuna pystyy... No siis se vaan hienoa suolaa, siis sinne vaan kaadetaan hienoa suolaa ja... Siinä on lasertähtäin. Joo, että sä pystyt laserilla katsoa, että missä kohtaa se menee. Kärpäri ja se pau! Ja siitä on semmoisia, siis siinä videossa on niinku kuvattu hidastettuna, kun ne kärpäset vaan niinku puu! Ne vaan niinku
niin kuin siinä, pyy, ne vaan niin kuin osuu ne suolakiteet, rakeet, mitä ne on siihen. Ja, niin kuin. No niin, tämän viikon suositus on suolapyssy. Joo, suolapyssy. Varmaan Motonetista. Pitää katsoa, mistä niitä saa. Se on ihan sika hyvä. Mä ajattelin, kun meilläkin noita kärpäsiä on kuin vanha talo ja näin, niin kuinka siistiä olisi. Ainoa vaan, että onneksi noita ei ollut lapsena. Voi vittu. Niin justis. Ja se syy, minkä takia lapsena ei ammuttu ilmakolla, ei, mikä se on, impakko? Miksi ilmakko. Sanotaan? Ainakin meillä päin se oli ilmakko. Joo, no ilmakiväärillä, minkä takia ei ammuttu, oli se, että muista, että serkku ampui itseään tuohon kengän pohjaan sillä niin. Ja niin kuin, siis sillä, että se oli oikeasti se kenkä oli sen jalassa ja se ampui sillä niin siihen. Ja sit se on se, että ai saatana, sit katsottiin, kun se oli mennyt sieltä kengästä, se näkyi sieltä pohjasta läpi. Kai se nyt, kun se siitä vierestä ampuu, sit se on, että joo, se ei ammuta toisiaan, me näet. Siis miksi just jalka pohjaa? Siis sunhan pitää niinku, koska se ilmakiväärihän on siis niinku, mitä, yli metrin mittainen. Ja vielä, että junnuna tehnyt niin, että varmaan hirveän pitkiä on junnunakaan ollut. Ja se, että sun on pitänyt kääntää sun jalkas, jalkapohja osoittaa periaatteessa niinku sua kohti. Itteessä, ja, joo. Mä en vaan koitan logistisesti miettiä, että miten tää on mahdollista, mutta jalkapohja on ilmakiväärillä. Hei! Pieni korjaus. Okay. Se ei ollut ilmakivääri, vaan se oli siis tota, siis se oli toi, bumerangi. Siis ilmapistooli, pistooli. Ilmapistooli. Joo, kyllä, siis se oli semmonen, mä en tiedä, siinä on joku kaasusäiliö tai joku semmonen. Okei. Okay. Et sinne niin, et se käännettiin se piippu näin, sit sinne laitettiin se hauli, ja sitten näin, ja joo. Joo. No oli siellä, sillä niin. Oli sellaisia harmaita pieniä pellet. Semmoisia vähän niin kuin pelletin näköisiä. Joo, mä tiedän. Joo. Mulla oli kans serkun, serkulla oli kans sulkapallon pallon muoto. Joo, mikä just se. Joo. Myytiin semmoisissa nuuskarasian kokoisissa rasioissa. Joo, kyllä. Joo. Kyllä. Sillä niin. Kään se itteensä päin ja sitten kyllä siinä niin kuin vähän pisti etäisyyttä siihen. Niin, mutta totta kai se vittu menee tuolta etäisyydä tai jostain. Mut siis jostain tota, mikä se on? Elannon kengästä, ei elanto. Elanto. Mulla tulee halpahalli mieleen, mutta kun ei meillä päin ollut halpahalleja silloin. Mikä se on sitten ollut? Mikä on ollut pääkaupunkiseudulla? Valintatalo. Ei, valintatalo oli ruokakauppa. Ei. Eka marketti. Ei. En mä tiedä. Oliko Aholaita. Mitä oli ennen kuin oli mitä oli ennen kuin oli Tokmanneja ja Aholaita Alpa oli ja Vapaavalinta oli ja Robin Hood oli ja hei, mä tiedän. Nyt mä tiedän. Honkkari. Honkkari. No niin. Honkkarista haetut jotkut kesäkengät ja niin kuin varmaan saat. En tiedä mistä ne oli tehty, mutta se on yhtäkkiä, että ei sieltä verta tullut, mutta kyllä se, niin kuin, siis kyllä se siitä. Kyllä se varmaan napsahti oikein. Lenkkarista niin joo, kyllä napsahti. Toi muuten oikeesti, mulla on 50-luvulla rakennettu rintamamies talo, niin kyllä mulla nyt täytyisi olla oma ilmakko. Nyt tajusin. Niin, mulla oikeesti täytyisi olla. Ehdottomasti. Kyllä mulla pitäisi niinku kesällä olla sillä, että istun jossain tuolissa vielä sillä, että se tuoli nojaa niinku seinään, että ne on vaan niinku niillä, niinku, muistaaksä koulussa niinku viimeisillä penkeillä, kun istuttiin, niin aina heiluttiin sen tuolin kanssa. Joo. Kato seinään nojaa sillä, sitten siitä aina päivät pitkät räiskiä jotain lehtiä tai laittaa puuhun sellainen A4, missä on joku tähtäin tai sitten, jos nyt tosi ilkeä haluaa olla, niin jonkun kuva. Mä näin ihan kyllä niinku siis sieluni silmiin semmoisen, että niinku sä oot semmoisessa kämmäisessä aurinkotuolissa sellainen taitettava beachituoli. Joo. Ja sitten sulla on jalat sellaisessa lasten altaassa ja sitten sieltä altaasta nostat aina itsellesi kaljaa tai lonkeroa ja sitten niinku toi pitää niin kuvata kesällä. Toi pitää niin tehdä. Mä niin hommaan. Sitten siellä pitää olla semmoinen yksi rantapallo. Ja Hawaii-paita täällä. Joo. Ja sekin auki alas asti. Maha niin, paistaa. Niin, tässä tommonen, mikä sulla nyt on. Eikö sulla tommonen itse tehty tommonen? Joo, tää on itse asiassa siis Jenna siskoineen teki tän mulle tän paidan. Tää on joo. Ihan niin kuin tosi siisti. Eikö tollakin ole niin kuin nimi? Siis T-paita. T-paidaksi se kutsutaan. Pitkä.
pitkiä hiljaisuuksia podcastissa loistamaan. Oi, ei, mun pitää podcastin jälkeen käydä ottamassa kuva, niin voit laittaa, meillä on nimittäin, ei hitto, se on tuo varastossa, no kuitenkin, meillä on, mä laitan sulle linkin, niin voit laittaa tähän näin kuvan siitä, meillä on semmonen tennispallopyssy koirille. What? Joo, se on aivan, se näyttää semmoselta niinku singolta, se on about metrin mittainen, ja sit siinä on siis ihan, että sä vaan laitat pallon sinne eteen, sit siinä on sellainen kahva, se menee siis tanko sisällä, ja siinä päässä on kahva, sä vedät sen kahvan vaan näin, siellä on jouset, sit kun sä painat, niin se tanko niinku lyö sitä palloa, ja se lentää semmosen parikymmentä-kolmekymmentä metriä suurin piirtein se pallo. Okay. Joo, jollain pellolla hyvä kato, kun vetää sen ihan auki ja ampuu 45 asteen kulmassa, niin koirat saa hyvää liikuntaa, kun pääsee juokseen. Mä oon sillä räiskinyt tuolla pihalla kesällä koirille palloa, kun en oo jaksanut heittää, se on vaan niinku ihan mahtava. Mulla tulee olemaan niin kaikkia leluja ensi kesänä kuule täällä tontilla. Joo. Niin siihen lastenautoseen pitää vielä puhaltaa yksi rantapallo sinne pyörimään ihan vaan, muuten vaan. Tällainen puhallettava palmu siihen kanssa viereen. Ei voi etelän lomaa pitää. Sit se pidetään ihan saatana rumal flamingo. Just semmonen kirkkaan pinkki. Sitten just sellainen suomalainen tuommoinen omakotitalopiha, missä ei kasva mikään nurmikko, vaan se on sellaista sitä niinku kuivunutta oksia, niin kuolleita oksia tippunut maahan siihen, niin että sellaista paskaa vaan, että ei kannata haravoida, kun sitten näkyy, että kuinka saatana ruma savinen maa siinä on alla. Todellakin. Mutta te sanoin muuten nyt, että mulla on todella hämmentävä fiilis, nyt kun ei ole mikrofonia tässä edessä. Niin mä tunnen, että mä oon ihan niinku silloin irti tästä näin kaikesta. Joo. Että niin mä en tiedä oikein, että mihin mä niinku, että jos mä niinku haluan puhua jotenkin voimakkaammin tai korostaa jotain asiaa, niin mihin mä niinku, toi on, mitä siis, mä teen? Toi on oikeesti, mulla oli viime lauantaina, niin mulla oli yksityiskeikka tämmöselle 60-kymppiset pieni porukka, siis mitäköhän niitä oli parikymmentä siinä tilassa. Ja se oli niin pieni tila, että mä ajattelin, että mä teen sen ilman äänentoistoa, niin se oikeesti, kun ei ole niin kuin mitään käsissään tottunut siihen, että puhuu mikrofoni kädessä, niin se on jännä se, että mitä tekee niin kuin käsillä sitten. Et mäkin niin kuin pidin jotenkin tällain näin, tai jotenkin niin kuin, tiedätkö, koitti olla silleen niin kuin... En mä tiedä. Siis niin kuin oikeesti tuli semmonen... Kilpikonna. Joo, kilpikonna. Lintu. Mut siis niinku, jotenkin siis niinku ihan semmonen, tiedäkö, niinku, mä niinku mietin siinä keikalla, että pitäis varmaan, mun tekis, mä en oo ikinä päässyt tekemään keikkaa semmosella headsetillä. Niinku, joo. Ihan mielenkiinnosta olisi kiva kokeilla oikealla stand-up-klubilla, että miten sellaisen headsetin kanssa osaisi niinku käyttäytyä, että mitä niinku käsillä tulee tehtyä. Joo, tai sitten toi, vitsi, lapel mic, mikä se on, hemmetti. Mä en tiedä mitä sanoja tänään. siis semmonen siis nappimikki tohon noin. Niin siis semmonen toimittajamikki. Niin, periaatteessa niinku ihan. Tai sitten ihan siis toihan siis on Robin Williams teki just sillä niin. Joo, se teki sillä joo. Sitten se teki sillä niitä ääniä, kun se aina nosti sitä vähän tuohon huulille. Tai sitten yksi on tuolla Pete Poskiparralla. Niin sillä on se kaulateline, mihin se laittaa sen mikrofonin. Se on ihan sikahienon näköinen. Se vaan sitten sillä on semmoinen kokonainen mikrofoni, ja mikään pieni, vaan ihan semmoinen käsimikrofoni tuo. Se on tossa noin, ja sitten lähtee heilumaan käsillä. Ja... aivan mahtavaa. Mulla saattaa muuten olla pantamikki tuolla ehkä. Siis ihan niinku... Pantamikki? Tai siis niinku, että... siis niinku tämä. Madonna. Aaaa. Eikö se ole pantamikki? Mitä helvettiä? Eikö se ole just sanonut pantamikki? Headsetti. Headsetti. En mä tiedä sen suomen kielestä nimeä, mutta... Ei jumalauta, mä en voi, mun pitää nyt tarkistaa, että onko se pantamikki. Tää on hyvää podcastia saatu. Musta tuntuu, että mä oon saanut joku aivohalvauksen varmaan tässä näin. No et sä yhtä... Pantamikrofoni. Kyllä se on ihan... Okei, mä en ole on, ikinä tiennyt, että mikä sen tuntun. Nimi on niin kuin virallisesti. Kuva. Joo, just tollanen. Okei. Tässä on mun uusi puhelin.
tää on tämä. Tää on muuten hyvä. Tää on ihan hemmetin hyvä, että tota, mulla on tää. Joo. Niin mä lähdin tänään käymään pitkästä aikaa tuolla naapurissa, missä on tuommoinen Norwichi terrieri. Okei. Niin tota, käydään siellä Kamun kanssa usein ja nyt ei ole käyty pari viikkoa, niin me lähdettiin sinne. Niin. Ja sitten mä mietin, oltiin kävelty joku varmaan, niin kuin siis tuossa noin joku 50 metriä, niin sitten mä mietin, että niin kuin, jotenkin housut, mitä hemmettiä, mitä mulla on housutaskuissa. Niin mulla oli tää oikealla puolella ja sitten mun vanha puhelin vasemmalla puolella. Jätkä pelas varman päälle. Siis kato, kun mulla on toi vanha puhelin, niin se on tässä mun hyllyllä. Niin sit kato, kun siinä on, mä hommasin nää samanlaiset tämmöset, nää kuoret. Tämmöset, niinku, mikä tämmönen nyt on tämmönen. Joo. Tämmönen, niin. Niin tota, samanlaiset kuoret. Niin sit vaan luulin varmaan sitten täksy puhelimeksi. Niin sit hyvä, kun vittu kummassakin taskussa verkkarit, että meinaa tippuu jalasta kummassakin taskussa noin. Ja näin, niin tota, joo. Mutta mulla selvisi tänään myöskin, että tämä puhelin, niin tota, on Suomen myydyin. Okei. Okay. Puhelin tällä hetkellä on toi A4, ei kun A51 Samsungi. Okei. Okay. Tota, aivan lauma tyyppi. Just. Lame, lauma tyyppi, lauma herd äly. Mentality. Kyllä. En mä tiedä. Se on toistaiseksi mennyt ihan hyvin. Tää on mielenkiintoinen niinku puhelin siinä, että tota, jumalauta, miksi se koko ajan syttyy? No niin, hyvä toi Batmanin kuva siinä. Joo, Adam West, joo. Ja. Niin tota, niin, tää on ensimmäinen puhelin, missä ei oo mitään nappia tässä alhaalla. Ei oo kotinappia. Okei. Okay. Niin mulla on niinku tosi monta kertaa sitten, kun mä yritän mennä just sillain niinku, että se hetki, kun mä painasin niinku kotinapilla ton niinku alkunäytön tohon noin tai näin, niin mä painan ihan helvetin kovaa tota niinku näyttöä sillain, että niinku, aina silloin, joka kerta hämmennyn siitä, että mitä helvettiä, sitten on, että niin joo, tässä ei ole. No mulla meni kans, kun mä vaihdoin tuosta edellisestä, kun toi edellinen oli siis Honori. Joo. Ja tota, sit mä vaihdoin joo. Samsungiin, niin mulla on kans se, on se Galaxy S10, mikä mulla taitaa olla nyt, niin se on kans sellainen, että se on pelkkää näyttöä se niin kun etuosa. Että siinäkään ei ole mitään nappia, niin meni mullakin vähän aikaa meni silleen, että mistä tätä ajetaan ihan oikeesti. Joo. Sitten tässä on niinku, tässä aina kun tulee uusi puhelin, niin sitten tulee niinku se, että niinku, sitten täällä on ihan vitusti turhia ohjelmia. Joo. Ja sitten mä en tiedä, mikä helvetin Bixby, mitä mä teen sillä? Niin, joo. Mä en saa sitä pois. En mäkään. Mä oon miettinyt ihan sama, ei sillä tee niinku yhtään mitään. Joo. Ei mitään järkeä. Joo. Ei mitään järkeä. Ei mitään järkeä. Sitten, avaudutaan lisää. Missä mun kulkee? Vaatan. Tää on muuten, lause, minkä mä oon sanonut tässä näin niin nyt edellisen podcastin jälkeen, niin mä oon sanonut varmaan valehtelemaan, mutta 20 kertaa tämän viikon aikana. Missä mun kuulokkeet? Kun mä hommasin tämä. Kyllä, joo. Niin. Mä en oo ikinä ollut minkään omistamani asian kanssa niin huolimaton kuin näiden. Tiedän. Mulla on koko ajan joko tää boksi tai sitten noi kuulokkeet hukassa, koska mä otan ne korvista ja sitten lasken ne alas. Joo. Ja sitten mä menen niinku, sit seuraava menee jotain niinku, menen käymään vessassa tai teen ruokaa. Joo. Tai sitten tuun niinku pelaa hetken aikaa pleikkariin ja sitten mä oon sieltä, no niin, nyt mä voisin katsoa sen videon loppuun, mikä mulla oli YouTubesta sillä lailla, että pistänpä noin napit, sitten menen tänne näin ja sitten avaan tän ja tää on tyhjä. Joo. Sitten mä oon sieltä, vittu, missä ne on? Sitten ensimmäinen vaisto aina sillä lailla, missä koira? Missä on koira? Joo. No siis mulla on saman mun omissa langattomissa, mitkä mä hommasin, olisiko ollut viime vuoden puolella. Niin se justiinsa, että kun mä niinku, ja mä yleensä sillä kun mä kuuntelen vaan toisella korvalla, että mulla on se oikea nappi niinku korvassa. Ja sit mä saatan ottaa sen ja pistää sen taskuun, niinku, että se kotelo ei ole mulla siinä niinku käden ulottuvilla. Jos mä teen vaikka ruokaa tai ulkona jotain hommia, että mulla on se toinen nappi tossa noin ja sitten otan sen pois ja laitan sen taskuun. Mä oon oikeesti siis lukemattomia kertoja käynyt läpi mun niinku kotihousuja, kollareita, niinku huppareita. Mä käytän tosi paljon huppareita kotona. Mä oon oikeesti käynyt niitä niinku taskuja läpi silleen, niinku, missä tuffa se on? Ja sit mä oon tyyliin laskenut se. Ja just jonnekin niinku vessaan. Mulla oli siis kerran, mä etin niinku 2 päivää, ja et missä niinku se on. Ja mä olin oikeesti ihan, et, niinku, mä olin ihan varma, että se on hukkunut, että se on pudonnut taskusta jonnekin. Ja sitten Jenna... Enna vaan sano, 1 päivä. 2 päivää siis etsinyt sitä. Et oletko sä etsinyt sun kuuloketta? Mä et, joo. Kui? No se on vessassa.
Mä oon siis ajatuksissani ottanut, kun meillä on sellainen semmoinen tosi kapea, semmoinen vähän niin kuin seinäkaappihyllysysteemi, mikä niin kuin näin. Niin, tota noin, niin, mä oon siis sen siihen vaan ajatuksissani tiedätkö, niin kuin laskenut. Se on ollut siinä ja vielä siinä niin kuin edessä, että se on ollut silmien korkeudella ja näin. Mutta kun se on tämän kokoinen, niin ei sitä ole vaan huomannut. Kaksi päivää niin, ja sit, elämästä siihen. Ja sitten ongelma siinä on se, että niin kuin nämä, niin kuin tämä, tämä muistuttaa muutenkin tuommoista niin kuin sähköhammasharjan päätä. Sitten on muutenkin, että sä vessassa sitten katsot, että jaha, kenen sähköhammasharjan pää tuossa on. Tai sitten myöskin se, että, niin kuin, että vaikka sä etsisit tätä näin, mutta kun tää on niin uusi asia tämmönen, niin kuin tämmönen, niin ei sun silmä, niinku, siis ei se ole niinku... Ei se ole tottunut näkee. Ei se ole niinku... Skannaat jotain huonetta, niin se on sama just niinku, että kun sulla on uusi tyttöystävä, niin et sä löydä sitä bileistä. Mikä? Kun sulla on uusi... Et sä löydä sitä bileistä. Anteeksi, ollaanko me yhdessä? Ei olla. Anteeksi, ollaanko me yhdessä? Ei olla. Anteeksi, ollaanko... Me ollaan yhdessä. Okei, okay, joo. Miksi sä oot noin vihainen? Mutta se on ihan totta oikeesti, siis niin kun mä oon siis oikeesti, mulla on tullut harmaita hiuksia sen takia, kun mä oon ajatuksissa, niin mä oon laskenut sen johonkin keittiön pöydälle tai johonkin ja etsinyt. Ja oikeesti kaksi päivää on pisin, mitä mä oon etsinyt. Mä olin ihan varma, että se on hukkunut. Että se oli niin kun siinä, että mulla on toinen kulke hukkunut. Ei, se on vessassa tuossa silmien korkeudella suoraan sinne. Joo. Mulla tuli kyllä yksi semmoinen säikähdystilanne jo heti noissa noiden kuulokkeiden kanssa, koska mä heti jotenkin tykkäsin tosta noin, että no ensinnäkään mulla ei ollut ihan hemmetin pitkään aikaa mitään hyviä niinku tämmösiä nappikuulokkeita. Joo. Niin sitten kun tossa oli sitä bassoa ja kaikkea. Shhh! Nyt! Toi kissan kiima ei lopu ikinä oikeesti. Ja ihan tiedoksi, mä en nyt heittänyt lähellekään viimeksi, kun mä heitin sitä, niin vahingossa osu pompusta silloin. Nyt mä heitin tohon noin niinku, tohon komeron kulmaan. Mä en tiedä, sä oot jotenkin, niinku, mulla on joku Pavlovin tämmönen oppimis, koska aina kun mä kuulen sun kissan naukasun, niin mulla tulee aina se, onko se Dave Lindholmin Anna kitaran laulaa vaan biisi, missä tulee se kissallon kiima. Se, ihan vaan joo, se kohta, se kissallon kiima. Se vaan niinku tulee niinku loopilla se sama kohta. Kissallon kiima, kissallon kiima. Joo. Joo, niin mä en enää muista mitä mä olin puhumassa kuulokkeista vissiin. Niin, siitä tuli heti, kun mä ihastuin, niin kun mä käytin sitten saman tien putkeen ja testasin, että kuinka kauan ne kestää oikeasti tolleen, kun ne tuli uutena ja tälleen näin. Niin kyllä se niin kuin pari päivää niin kuin aika hyvin latasi aina sitä. Ja mulla on niin kuin seuraavana päivänä, kun mä sain noin kuulokkeet, niin ne oli melkein aamusta iltaan mulla. Joo. Ja no aamulla sitten meni vessaan ja kuulokkeet korvissa, että pistin vaan, niin kuin, kun heräsin, niin laitoin vaan niin kuin kuulokkeet, napit korviin ja pistin puhelimelta soimaan sitten musiikkiin ja sitten menin vessaan. No ja sitten vähän eteenpäin, niin meinasin tälleen niin kuin vähän sinne kun olisi vittu mennyt oikeasti, niin pidä saata. Mutta siis mun mielestäni langattomissa kuulokkeissa pitäisi olla vakkarina se, että siinä kotelossa on pieni nappi, että kun sä painat sitä nappia, niin ne kuulokkeet, jos ne ei ole siellä kotelossa, niin ne päästäisi semmoisen pienen piip-äänen. Kyllä. Tai edes semmoinen piip, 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 piip. Ihan vaikka niinku muutama semmoinen piippaus. Se olisi nimenomaan siinä, että se on siinä kotelossa. Että kun sulla on se kotelo tallessa, ja sä painat sitä. Ja sit siinä voisi olla, kun ainakin mulla on tuossa semmoinen pieni valo. Että se on niinku sininen, kun se on täynnä, ja punainen, kun se lataa. Niin joku teikö semmoinen, että se valokin voisi vähän niinku välkkyä. Että jos on vähän niinku pimeämpi huone, että sen näkisi, jos se on jossain tasolla. Joo. Tai tuolla. Niin oikeasti pitäisi olla sellainen, että sä painat nappia, niin sä löydät sen. Se olisi kyllä hyvä. En mä tiedä, no. Tai sit se on kasi yksi semmonen asia näissä langattomissa on se, että sit kun sä niinku oot nää niinku napit korvissa monta tuntia siinä, niin kuuntelet vaikka jonkun podcastin, niin sit on sillä lailla, että jaha, pitäisikö, että katot
puhelimen näytöltä, että okei, että akku on enää 10%, että pitäisikö laittaa vähän niin kuin johonkin. Niin sitten vittu, kun tää on kadoksissa, tää satanan tämä. Tää kun katoo, niin sä ettei niillä satanan napella yhtään mitään. Niin, niin no. Koska tää on se ainoa, mikä lataa ne. Ja sit on just se, että pitääkö mun kulkea nyt tää taskussa koko elämäni. Ollaanko me vähän vanhoja? Ja ollaanko? Ja ollaanko? Mä oon hei suunnitellut jo, että mihin puihin mä ripustan ne saatanan lintulaudat. Mä tiedän jo tämän podcastin jälkeen, että mihin mä menen laittamaan. No eikä se ole kaikkein helpointa, kun sä menet keittiöikkunasta katsomaan, niin sä pistät tärkeimmän laudan siihen heti siihen niin kuin näköyhteydelle, että kun saatat kahvikupin käteen, niin no niin kun näin katsoa näin, no siinä se näkyy, että aamuaurinko paistaa siihen ja siihen tulee tulkut ja mulkut. Kiikarit kaulassa siinä lintulautaa talon seinästä 3 metrin päässä. Ja pikkukiikarit pitää olla siinä heti siinä keittiön ikkunalaudalla, jos siinä ei ole ikkunalautaa, niin sitten semmoinen pitää tehdä. Ei kun sä tiedätkö, kun vanhoissa taloissa niin kuin meilläkin, niin noissa ikkunoissa, niin siinä on se koukku siinä ylhäällä, että voi laittaa jonkun kransin. Kato, siihen roikkuu semmoiset, että ne roikkuu aina siinä silmien korkeudella, niin kuin periskooppi. Sä vaan otat ne tosta, katot aina sen 3 metrin päähän siihen lintulaudan. Oi, oi. Onko mulla tapahtunut mitään vanhentumista tässä näin niin kuin ennenaikaista? Semmonen nyt ehkä niinku... mä en tiedä, selitinkö mä tätä silloin pari viikkoa sitten, tästä on aikaa, nimittäin mä heräsin yksi sunnuntai siihen. Voi olla, että mä ihan vaan puhuin siellä ehkä mökillä tästä näin, mutta ei, ehkä podcastissa ei enää ollut sitä aihetta. Niin mutta heräsin yksi sunnuntai ja vittu siis niin kamalaan tinnitykseen, että niinku ei, anteeksi, tinnitukseen, niinhän se pitää olla, koska se on latinaa. Tinnitus. Niin ja tämä oli myös semmoinen asia, että varmaan 5 vuotta sitten mä oon se, että mitä, onko se tinnitus eikä tys? Joo. No, joka tapauksessa. Mä heräsin ihan niin kuin mielettömään tinnitukseen ja sitten lähdin sitten, koska asun täällä hemon perseessä, niin täällä ei ollut sitten apteekki auki. Lähdin sitten tuonne kurikkaan ja se kiehti just mennä niin kuin pari minuuttia ennen niin kuin enää edestä kiinni. Et se oli oikeasti niin paha, että niin kuin mä... Se oli niinku, meinasin sanoa valoherkkä. Se on tosi paha tinnitus kyllä. Valoherkkä korva. Älä laita valoja päälle. Korvaan sattuu. Joo. Ei, mutta se oli tosi herkkä kaikille niinku vähänkin keskiääntä korkeammalle äänellä. Että se niinku ihan niinku helis. Niin sit mä ajattelin, että ei vittu, että mun pitää laittaa niinku tulppa korvaa ja lähteä niinku ajamaan ja... Sitten mä mietin, että no, tuunko mä kotiin vai lähdenkö mä sitten niin kuin Seinäjoelle. Ja no, mä lähdin sitten Seinäjoelle siitä ajeleen. Ja mä mietin, että ei vittu, että nytkö meni niin kuin kuulo. Että nytkö se, niin kuin, että tosi outoa, että mä en ole moneen kuukauden ollut niin kuin kunnolla keikalla tai niin kuin edes niin kuin minkään kaiuttimen vieressä. Tälleen, että niin kuin, ei ainakaan niin kuin moneen viikkoon ollut mitään semmoista. Että normaalisti, tai siis mä olettaisin ainakin, että se niin kuin normaalisti menee sillä lailla, että niin kuin se tulee se joku... kova ääni ja sitten se niinku sen jälkeen se ei vaimene, mutta tuli semmoinen niinku hyi hemmetti, mikä pelkotila, että mä niinku vähän siinä autossa niin, siis mä muistutin jotain Aki Kaurismäellä, vaan että ihan maansa myynyt mies sillä ajaa harmaassa Suomessa ja ostin vaan jotain särkylääkettä siihen niin ja tälleen näin. Sitten mä googlattelin vähän sen asiaa ja se ilmeni, että se on vaan, kun on hartiat niin saatana jumissa. Okei. Mulla oli täältä näin, niin kuin, aivan siis, niin paha jumi. Niin sitä, niin kuin, meitsi otti vaan sitten, katsottiin, että se tiikerisalvaa. Tiikerisalvaa ja sitä tuosta noin niin kuin, korvasta tuonne niin kuin olkapäähän niin kuin, aika lailla koko matkalle. Tiikerisalva. Niin. Joo, niin sitten oli mielenkiintoinen. Ei mennyt montaa minuuttia, niin kyllä niin kuin yhtäkkiä vaan niin kuin, vähän vaimeni. Pikkuhiljaa sellainen lähti. Aika jännä. Mä en ole tiennyt, että se voi tulla niin kuin niskajumista. Niin. Sitten kun meikäläisellä on, mä en ole monta kertaa eläissäni käynyt hieronnassa, mutta siis ne kerrat, kun mä oon käynyt, niin se on tietenkin pariltakin hieroja tullut sille,
Herran jumala, nämä on ihan sementtiä nämä sun hartiat. Sitten vaan sellainen kiitti, sitten se on ei mikään kiitti, kun sun pitää oikeasti pitää huolta näistä. Ylpeänä vielä, kiitos. No kyllä, tätä varten on tehty kuule töitä. Niin. Kyllä, ei tämä on huono juttu, ei kyllä tämä on hyvä juttu. Jotain kovaa minussakin. Mulla oli kerran hieronnassa sillä tavalla, mulla oli siis ihan jumissa, niin kun, mulla oli oikeasti siis särki päätä. Mm. Niin, mä menin hierontaa ja mä sanoinkin siinä heti, että joo, että niinku, mua on särkenyt päätä niinku, eilisestä asti, että niinku, ihan niskahartia jumi, että kun sen saisi nyt auki. Niin se oli hyvä, kun se alkoi hieroa, niin ei mennyt viittäkään minuuttia, kun se sanoi, että sulla on tää tunnin aika tässä, niin mitä sanot, jos katsotaan tuohon loppuviikolle toinen aika sulle sitten tämän ajan jälkeen, että hän mielellään ottaisi sut pari päivää tämän jälkeen. Olikohan tyyliin, että maanantai ja sitten torstai tai perjantai oli se toinen kerta, niin kyllä aukesi silloin tokalla kerralla varsinkin, että ekalla kerralla tuntui vaan, että niinku kipeytyi tiistai-aamuna, kun heräsi, niin oli se just kosketusherkkä, mutta sitten kun torstaina perjantaina pääsi oikein avaan, niin tuntui oikein semmoinen, mä olisin varmaan 3 päivää särki päätä yhteensä siitä niinku tyyliin sunnuntaista tiistaihin, oli niinku niin jumissa. Wow. Joo, se on niinku, mulla tulee välillä, siis mulla on ihan niinku, mulla niinku välillä tuntuu, että mulla on hartiat ihan sika ylhäällä, että mun pitää välillä oikein niinku pakottaa, että niinku pitää alhaalla ne hartiat. Joo. Joo. Kyllä mä, mä muuten viime viikolla kuuntelin, että mä jotain juttua viime viikon jaksossa selitin, niin se kuului vaan hittu pelkkää rutinaa, kuului sieltä päästä, kun jätkä sormet, ja sitten sen jälkeen jo jotenkin niistä. Joo. Ja kun mulla tulee siis välillä sillä, että mun on ihan pakko. Joo. Mun on siis, mä en pysty olemaan tekemättä, että jos tonne tulee, mä tunnen sen, kun se tulee semmoinen kireys, niin mun on pakko tehdä, niin kuin rusauttaa se auki sieltä ennen kuin se pahenee. Mm. Joo, kyllä tässä vanhuus ei tule yksin. Joo, vanhuus ei tule yksin. Mutta se voittaa sen vaihtoehdon. Että niin, no. Kuka niin sanokaa, että ei ainakaan Sean Connery. Kato, mikä asisilta. Niin. Hoho, voi Sean Connery. Joo. 90 vuotta. Aikamoinen saavutus. Rest in peace. Joo, ja 14 vuotta sitten tehnyt viimeisen leffan vissiinkin. Joo. 14 vai 15? Joo. 2005-2006 tuli. Herrasmies liiga. Kyllä. Elokuva, jota haukuttiin tosi paljon, mutta mä oon aina tykännyt siis siitä. Mulla löytyy se kans DVD-hyllystä, kyllä. Ja siis mun mielestä se oli ihan, siis en mä nyt muista, että se olisi mitenkään hävettävä elokuva ollut. Se ei vaan niin kuin menestynyt. Se ei vaan menestynyt, mutta siis mä tykkäsin siitä, ja mä edelleenkin tykkään siitä. Se on mun mielestä niin kuin, siinä on hyvät ne hahmot. Mä oikeesti siis, mä oon niin paljon, se on yksi niitä semmosia leffoja, mitkä niin kuin, jotenkin tuntuu, että se on vähän väärin tykätä siitä, koska se on saanut niin huonot arvostelut. Mm. Mä nautin siitä elokuvasta. Se on jotenkin, kun siinä on niin sekoitus niitä eri hahmoja, eri tarinoista niin kuin otettu niitä hahmoja siihen. Toinen kans, mistä mä tykkäsin, oli toi se Muumio, missä on toi Tom Cruise. Ja ihan vaan senkin, mä tykkäsin siitä. Ihan vaan sen takia, tai pääasiassa sen takia, että siinä oli myös tohtori Jekyll kautta Mr. Hyde. Joo. Kyllähän se oli. Jota Russell Crowe näytteli. Joo. Niin mä tykkään tommosista, että on niinku monia otettu. Niinku. Siis sen mä kyllä sanon siitä siis Tom Cruisen mamista, että siinä se tosiaan se Russell Crowe, se veti mielenkiintoisen tavallaan sillä lailla, että se oli niinku, se oli se niinku perus Russell Crowe, kun se oli Dr. Jekyll, ja sitten kun tuli se Hyde, niin sitten tuli se oh blimey, semmonen niinku sellainen. Se tuli semmonen kunnon cockney accent semmonen. Oi, govne! Hello, govne! Joo. Sitä leffaa mä en kyllä lähtisi katsoa ehkä nyt uudestaan just. Tosin, siis mulla on niinku ehkä sitä The Mummya, tätä näin Cruisen Mummya, niin sitä tärvelee niinku vielä se, että mä kävin katsoa sen, ja sitten sen jälkeen Baywatchin. Se oli, niinku, okay. Se oli paskin elokuvaviikko, mitä mulla on ikinä ollut. Mä kävin vittu 2 paskaa leffaa katsomassa putkeen elokuvissa. Sitten mä olin, nyt olisi pitää kuukauden tauon, että mä en mene katsoa mitään. Mä siis en tiedäkään, kuule, mä oikeasti pystyin äsken näkemään sieluni silmin, että jätkä on sikiö asennossa suihkussa, vaan heiluu edes takaisin. Kyllä se lähinnä on sitä, että niinku mä oon se
Baywatchissa syö popcornia mase. Ei näin voi taas käydä. Oikeesti. Mitä sä naurat? Ei oo hyvä leffa. Ja. Mut joo, Sean Connery. Sean Connery tuli ja meni ja lähti ja se oli kyllä, mutta kyllä se siis kovan uran se jätkä teki ihan oikeesti. Kyllä, mä ärsynnyin siitä, kuinka paljon niin kuin lehdissä luki vaan sitä, että Bond-näyttelijä. Joo. No fucking hell, se on voittanut Oscarinkin. Niin. Ja siis se, että niinku sen oikeesti niinku 90-luvun sen elokuva, kun se oli niinku toimintaleffoissa semmonen, ja kun se on just se, että kun se näytti nelikymppisenä niinku se vanheneminen loppu. Mm. Että se näytti nelikymppisenä 65-vuotiaalta, ja sit se näytti samalta koko loppuikänsä. Mut kyllä siis, mun täytyy sanoa, mun veljeni, niin sen yksi lempileffoja silloin, kun mä oon ollut ala-aste, yläasteikäinen, niin sen lempileffoja on ollut muun muassa Con Air, Face Off ja The Rock, missä on Sean Connery kolmannessa viimeisessä näissä. Kyllä. Ja siis just se, kuinka mullakin on, niin kun, mä laitoin Facebookinkin tästä sen päivityksen, mutta siis kuinka mulla on niin kun takaraivoon iskostunut se lause, kun se avaa sen oven, Welcome to The Rock. Se tulee niin asenteella. Se on kovin tagline ikinä missään leffossa, eli tagline niille, jotka ei tiedä, niin on se kun joku päähenkilö tai joku henkilö sanoo sen elokuvan nimen, niin se on. Joo. Mutta se on niin jotenkin, Welcome to The Rock. Gentlemen, welcome to The Rock. Ja sitten se, mitä mä niin kun, eihän silloin niin kun internetti ollut läheskään niin mahtava kuin mitä se nykyään on, niin se on, kun on jälkeenpäin niin lukenut näitä, että niin kun elokuvateorioita, että siitähän oli teoria, että kun se esittää siinä, että se on, mikä se oli, Mason, sen nimi oli. Kyllä. Ja että se on niin kuin entinen brittiupseeri, tiedustelupalvelun upseeri, joka on jäänyt kiinni, ja sitä ei ole olemassakaan, että sitä niin kuin Englanti kiistää sen olemassaolo. Niin sitähän oli teoria, että se on Bondi. Mm. Että se on niin kuin ollut, että se esittää periaatteessa Bondia, joka niin kuin on vaan jäänyt kiinni, ja on ainoa ihminen, joka on onnistunut pakeneen Alcatrazista. Mm. Se on, siis joo, kyllä mä muistan silloin, kun mä oon kattonut sitä leffaa, niin mulla on niin kuin silloin ollut semmoinen, että niin kuin, se on brittivakoja. Sitten, niin totta kai mä oon se, että se on Bond. Tuleeko tässä vielä niin kuin twisti? Toisahan se nyt ollut kova, jos siinä ihan lopussa se olisi sanonut. Että, niin siis, mikä sun koodinimi oli? 007. Niin, ajattelin, kun se olisi ollut jossain niin kuin seiskarivin penkissä ollut se mikrofilmi. Niin. Mutta siis mä en ole ihan varma, että oliko tästä niin kuin, että onko tämä nyt jotain fanfictionia tai jotain, siis että joku kirjoittanut näin, vai että onko ne puhunut ne tuottajat, että ne ajatteli, että se on että Sean Connery, että se olisi kova, kun ne tekisi joku James Bond-viittauksen, mutta ne ei saanut vissiin brokkoleilta lupaa, niin ne ei voinut käyttää mitään, niin kuin, että mikä olisi ollut edes sellainen niin kuin silmän isku. Että sillä lailla, että, niin, että, niin, että, että meitsillä oli Aston Martin joskus. Ja. Niin, just joku semmoinen. Joo, tai sitten se niinku niinku ravistaa jotain tyyppiä siinä. Tai ravistaa jotain. Toi on aika kaukaa haettu viittaus, mutta se olisi kyllä ollut. Ja siis Sean Connery ei saanut käyttää Googleria tai koko leffassa. Eikä M-ää. Sillä ei ole yhtään M-kirjaa koko leffassa. Sen nimi oli Asian. Ei, mutta siinähän on siis, siinä leffassa on ehkä Sean Connerin kovin repliikki missään leffassa. Eli se on, your best. Losers always whine about their best, while the winners go home and fuck the prom queen. Joo. Mä mietin just, että niinku, mä meinasin, että mä voisin katsoa jonkun Sean Connerin leffan tuolta Netflixistä ja voisi katsoa itse asiassa jonkun vanhankin vanhankin Bondin, kun siis vanhankin Sean Connerin leffan. Et siellä on aika paljonkin sellaisia leffoja, mitä ei ole nähnyt. Muun muassa, että Sean Connery on ollut Alfred Hitchcockin elokuvassa. Marnissa. Joo, Marnissa, niin Sean Connery on ollut siinä pääroolissa. Joo, Mä en niin, mä olin sillä, että hetkinen, niin joo, se on ollut muuten joo. Että se oli varmaan, niin kuin, oliko se tehnyt ehkä 2 tai 3 Bondia, niin Hitchcock oli sellainen, että joo, mä otetaan sut näyttelemään. Mutta niin kuin tämäkin kertoo sen urasta, että kuinka vitun iso ura sulla on oikeasti ollut. Että sä oot tehnyt Hitchcock-leffan ja kaikki on sellainen James Bond. Ja sitten on niin kuin,
ei kun toi Untouchables ja The Rock ja vittu mä sanon siis... noinkin niinku Sean Connerina The Rock. Sean Connery, Untouchables, The Rock. Mut se, että niinku, mikä se, missä se, tota, se oli Q-issa muistaakseni se, että tota, sehän sai Bondin roolin sillä, että kun se oli lähtenyt sieltä koe-esiintymisestä, niin oli Albert Broccoli ja muut tuottajat ja näin, oli kattonut ikkunasta, että se oli kävellyt niinku panteri. Että se oli niinku, että ne oli sanonut toisille, että se kävelee niinku panteri ja sen takia se oli saanut sen roolin. Kun ne oli vaan kattonut ikkunasta, kun se kävelee kadulla poispäin, että se kävelee niin sulavasti, että se on pakko ottaa. Mutta se oli kyllä siis, mä tykkäsin siitä. Mä oikeesti ihan, voin sanoa, että ihan siis pari vuotta sitten, niin mä oikeesti toivoin, että se olisi tullut jonkun comebackin tekemään. Et sitähän kuulemma oli puhetta, että se olisi ollut tuossa Skyfallissa. Kyllä, Albert Finnin rooli. Että se olisi ollut, joo, että se olisi ollut se vanha, mutta sitten ne kuulemma, että se olisi ollut vähän liian iso. Se olisi vienyt ihan liikaa siltä niin kuin tarinalta tavallaan tilaa, että se olisi ollut niin kuin vähän liian iso cameo-rooli periaatteessa. Kyllä. Mutta olisihan se nyt ollut kova. Se, siis sehän oli, Skyfall oli koko leffa oli täynnä niin kuin, siis semmosia easter eggejä noista Bondin niin vanhasta leffosta. Siinähän se ajaa, sehän ajaa sillä saatana vanhalla Aston Martinillakin sinne Skyfallin. Niin on, joo. Ja sitten kun se M vähän sille aukoo päätänsä, kun se vaan flippaa sen vaihdekepin auki ja se nappi siellä alhaalla ja kattoo sitä. Onko sä oikeesti jämmää, että mä heitän sut tästä autosta pihalle? Ja sit se, kun se sanoo vielä jotenkin, mä muistan, me oltiin Jennan kanssa, käytiin kattoon se elokuvateatterissa, mä muistan vieläkin sen, kun ne M:n kanssa ne menee siellä ja mä en muista kysyykö se M siltä, että where we going? Sit sanoo, että jotain, we're gonna meet our past tai jotain että tuulahdus menneisyydestä tai jotain. Sit se avaa sen autotallin ovet ja siinä on Aston Martini. Mm. Mulla oikeesti siis mä niinku hyvä etten kiljassu. Se oli jotenkin niin semmoinen. Joo. Kyllä se on aika fan servicea kyllä siis se tota se Skyfall. Joo. Ja siis sekin kertoo siitä, että kuinka paljon siinä on faneja ajateltu on just tosiaan toi tota Javier Bardemin se Silva. Et sekin on niinku semmoinen klassinen Bond vihollinen, että se on oikeesti niinku se kun se ottaa sen leua irti itseltään sillä. Wow. Että siinä oli niinku klassinen. Ja olihan tuossa niinku Casino Royaleissakin, niin oli toi Mads Mikkelsen, kun se tulee sitä verikyyneliä sieltä. Niin joo. Siinäkin kyllä. Mä en tiedä, mitä hemmettiin, ja siinä Quantum of Solaceissa oikein niinku miettii, että se oli sellainen saatana hiirulainen. Joo, se oli, koko se oli vähän sieltä, what the fuck, onko se nyt se pahis? Alatko sä itkemään? Että onko se sun supervoima vai mikä? Joo, no, se oli vähän semmoinen, se oli muutenkin vähän jännä elokuva se Quantum of Solace. Se oli vähän semmoinen, niin kuin, että onko tämä nyt oikeasti Bondi vai tämä? Mm. Se oli hyvin mielenkiintoinen, mutta. Mutta joo, Sean Connery, rest in peace. Joo. Mikäs se oli, mä yritän muistaa, se kaveri kertoi mulle vitsin just tota. Niin, Sean Connery oli käynyt ostaa Ikeasta itselleen tuommoisen kirjahyllyn ja se oli tuota saanut sen rakennettua ja näin. Ja sitten sieltä kirjahyllystä heti, kun se oli laittanut sinne kirjoja näin, niin sieltä tippuu yksi kirja sen päähän. Niin sitten se on, I can only blame myself. En mä muista, miten se vitsi meni. Oi, Jesus Christ. Punchline oli tuo, I can only blame myself. Onko meillä mitään suosituksia tällä viikolla? No mä itse asiassa siis, ne mitkä mä nyt mainitsinkin, ja mä tiedän, että voi olla, että aikakultaa muistot, mutta Herrasmies, Liiga, elokuva ja The Rock. Kaksi Sean Connerin elokuvaa. Minun mielestäni todella hyvät elokuvat, niin ne on mun suositukset. En ole nähnyt kumpaakaan pitkään aikaa, mutta molemmat on sillä lailla, että katon. Kyllä ajattelin juuri tänään itse asiassa ennen podcastia, laitoin ihan ylös itselleni tonne lapulle, että katon, löytyykö nämä kaksi jostain streaming-palvelusta, että voisi katsoa joku päivä näyttää Jennalle sen ja kuunnella sitä kritiikkiä, mikä siellä aina tulee. Mun pitää kyllä saatana puolisolta. Joo, mun pitää kyllä sanoa, että mä katoin YouTubesta tsiikasin Indiana Jones ja viimeinen ristiretki, niin se loppu. Joo. Oi jumalauta. Siis se
Nyt varsinkin sitten, kun miettii, että niin kuin Sean Connery on kuollut. Mutta sitten siinä just lopussa, kun, siis, kun se on tippumassa Indiana Jones on tippumassa sinne kuiluun, ja sitten se meinaa yrittää ottaa sitä Graalin maljaa sieltä kurkottaa. Ja näin. Joo. Ja sitten se on siellä, Junior, I can't hold you, Junior! Sitten yhtäkkiä niin kuin, sit Steven Spielberg ohjaus, ja sitten se on Indiana. Kuuluu se Sean Connery äänellä, kun se sanoo aikaan kerran sitä Indiana. Joo. Okei, metsi alkaa itkeä nyt. Niin, joo, mutta se on oikeasti, siis se on, koska varsinkin kun se, niin kun, se on oikeasti hieno hetki siinä niin elokuvassa, kun se tulee se Indiana. Mm. Ja niin kun, nyt on, niin kun, se on niin just sillä, että se, sillä yhdellä sanalla ja äänenpainolla tuo siinä tavallaan sen tärkeyden, että nyt ihan oikeasti, kyllä, mikään ei ole sun hengenarvoinen, come on. Ja sitten se, kun ne, siinä kun ne lähtee ratsastamaan pois siitä, niin kuin Indiana was our dog. Wait, what? Se on, kun se on silleen, dog, you got your name from a dog. Sitten se nauraa ja lähtee ratsastamaan siitä. Yeah. I really love that dog. Mä en muista, onko mulla, mulla jotain. Siis Sean Connerystahan oli, siis siitä oli niin, kuin, niin paljon noita tarinoita, että se niin kuin, se oli tosi tarkka vissiin niinku rahoistaan, että se oli jo niinku, kun ne oli tehnyt Untouchablesia, niin se oli niinku käynyt jossain vaiheessa, niin se oli Mr. Nash, niin se oli niinku tolle Kevin Costnerille, että se niinku puhui sen roolihahmon nimellä, sit se oli come here. Sit se niinku oli silloin oli semmoinen lista niinku tälleen näin, ja sit se oli, että no, että muistatko sä, että näin kävi, ja muistatko sä, että näin kävi, ja näin. Sit se oli, että joo, ja se halusi vaan tehdä niinku, se halusi olla tosi tarkka siitä, että niinku sillä on kaikki faktat kunnossa. Ja sitten se soitti puhelimella ja haukkui jonkun studiotyypi aivan vittu pystyyn. Sillä, joo, hän ei olisi ollut kyllä tästä korvausta, että muistatko tämmöistä? Joo, ja sitten silloin kuulemma, että oliko siinä ollut toi Andy Garcia oli samassa leffassa, niin se oli ollut jossain kohtauksessa, ja sitten niinku toi Sean Connerin hahmo soittaa sille. Ja sitten se Andy Garcian hahmon, niinku sen piti niinku kääntyä siis kameraan päin, että se oli Andy Garcialle joku vissiin ekoja leffoja. Ja sitten se sanoi, että ei, tämä ei tunnu luontevalta, että niinku mä vastaan puhelimeen ja sitten käännän selkäni sille puhelin sille masinalle. Ja sitten Sean Connery oli siinä niinku huoneessa tälleen näin, niinku luki niitä replikkejä Andy Garcialle ja tälleen näin. Ja sitten se, niinku, se ohjaaja sanoi monta kertaa, että hei, käänny nyt vaan enemmän tänne näin. Että niinku me nähdään vaan niinku puolet sun kasvoista nyt. Sitten se sanoo, että se on vaan jotenkin vaikea kääntyä sinne päin, kun Sean Connery on täys golf-asu päällä siinä sillä, että kun hän on lukenut ne repliikit, niin hän vittu lähtee tästä näin baanalle. Kyllä hän lähtee lyömään pallo. Sitten se sanoo vaan, että joo, ohjaaja oli sanonut, että joo, me otetaanko vielä kerran, että me nähtiin vaan yksi silmä. Sitten Sean Connery oli sanonut, että ei, kyllä sä näet kaksi silmää, mutta ne on vaan niin lähekkäin toisiaan ja lähtenyt vittuun siitä. Ja. Siinä on tyylikäs kyllä. Siis harmittaa, että niin kuin Sean Connerystä oli, siis mä tiedän, että tämä pitäisi lopettaa nyt, mutta Sean Connerystä oli siis tosiaan se, että se hän jäi sen takia eläkkeelle, että se teki ton League of Extraordinary Gentlemanin ja se floppasi. Kun sille oli tarjottu Gandalfia, kun se ei ollut ymmärtänyt, että mikä se on, että se oli niinku se mikä niinku tavallaan, se tajusi vaan, että hän ei nyt ehkä ole enää niinku mukana tässä, niinku hän ei ymmärrä näitä elokuvia, niin se on nyt parempi lopettaa. Olihan se kuulemma miettinyt sitä jo pidempään, mitä mä olin lukenut, että sen, oliko se vaimo vai joku sen assistentti tai joku oli, siis pari vuotta sitten luin tästä, että se oli jo niinku miettinyt muutaman vuoden jo, ja sitten se tavallaan, se vaan niinku oli vaan se viimeinen, että se taisi katkaa sen kamelin selän, se herrasmiesliigan. Joo. Ja sitten se, että sille tarjottiin sitä Gandalfin roolia. Ja sitten se, että tavallaan, että se niinku itsekin, mä niinku ymmärsin niin, että se oli miettinyt sitä jo pitkään, että hän jää eläkkeelle. Mm. Että hänellä on Karibialla oma, mikä sillä on, saariko sillä oli oma vai Bahamalla. Bahamalla se on ainakin asunut viimeiset vuotensa, että se on joo, pelasi golfia ja näin, että se tavallaan, että se ei, niin kuin, ei enää tarvinnut tehdä. Mm. Ja sitten se oli vaan jotenkin sillä, että no, nyt tuli tämmöinen, että nyt on hyvä lopettaa. Joo, kyllä se vissi, se osaisi kyllä ottaa elämästä kaiken ilon irti, että ei ihan huonoa, että eikö sillä ole joku ranskalainen vai espanjalainen vaimo sillä ja kämppä Bahamalla. Muistaakseni, ja joo. Joo, ja eikö se jonkun linnankin omistanut jossain vaiheessa, tai oliko sitten jotain urbaanilegendaa, mutta kuitenkin, pelimiesten pelimies. Kyllä.
Ja sitten myöskin vielä pitää tämmönen hauska epäkohta sanoa Sean Connerin yhdestä tunnetuimmasta roolista on se, että kun se on Highlanderissa, joo, niin se ei näyttele skotlantilaista siinä, vaan se näyttelee espanjalaista siinä. Eiku niin, se on espanjalainen, joka puhuu skottiaksentilla. Joo. Tuolla Craig Fergusonilla on ihan loistava tarina, siis toi stand-up-juttu siitä tuosta Sean Connerista, kun se, että niin kuin, sit se on jossain vaiheessa sitä leffaa, se on sellainen, show Highlander, tell me about this land of your Scotland, which I know nothing about being from Spain. What is this thing called haggis? Okei, okay, mitähän mä suosittelen? Kyllä munkin pitää Sean Connerilta. Mä suosittelen Punaisen lokakuun metsästystä. Siinä on, siinä on kanssa. Sean Connery on venäläinen sukellusveneen kapteeni ja se puhuu skotlantilaisella murteella. Totta kai se puhuu. Oi, Punaisen lokakuun metsästystä. Joo, siis siitä muuten täytyy vielä kertoa, että mä nyt tein taas deep divein näihin Sean Connery-tarinoihin. Alec Baldwin oli kuulemma. Se tajus, että kun se oli ensimmäinen kuvauspäivä, ja sitten se oli Sean Connery oli tullut, joo, sinne niin sen tupeessa, siis mikä se nyt on, se Sean Conneryhan kaljuuntui siis 24-vuotiaana, että silloin kaikissa niin, kaikissa niin bondeissa, kaljuntu, joo, kaikki bondit. Ja sillä on tupe, niin sitten kun se tulee sinne, niin sillä on hiukset pystyssä ja parta ja näin, sitten Alec Baldwin oli katsonut sitä sillä, toi on komeen mies, jonka mä oon ikinä nähnyt, ja Sean Connery on vittu 65 siinä, sitten se tajusi, että et se on ihan sama, mitä mä teen tässä leffassa. Kamera ei ole varmaan mussa kuin ihan vaan muutama sekunti. Mitä helvettiä? Käy vaan sille yhtäkkiä. Jaa, takaisin Seaniin. Joo. Alec Baldwin puhuu siellä taustalla ja Sean Connery on vaan sanoo, että yes. Yes. Ehkä siinä on mitäs mä nyt tällä viikolla opittiin? Että tinnitus, jos tulee oikein paha, niin pitää laittaa tiikerisalvaa hartioihin, ja sitten jos alkaa tehdä mieli hankkia lintulautoja, niin keski-ikä on hyvin lähellä, tai se on jo tullut. Keski-ikä on lähellä. Keski-ikä kolkuttelee ovella, se on jo toinen jalka oven sisällä. Että. No, mutta siinä. Punaisen lokakuun metsästys ja sulta League of Extraordinary Gentlemen. Ja hyvänä kakkosena The Rock. Kyllä, se on itse asiassa, se on, mä suosittelen sitä kanssa. Nämä kolme on meidän tämän viikon suositukset. Niin. Kyllä. Joo, ensi viikolla sitten todennäköisesti tämä tulee sitten tuolta meikäläisen toimistolta. Että oli tarkoitus jo tänäänkin mutta tehdä tämä, mutta mä en ollut saanut vielä, ei olla saatu vielä avainta mulle sinne. Ja mä menen tässä nyt tunnin sisään niin allekirjoittamaan sopimuksen. Joo, ja mäkin laitan tätä kirjahyllyä järjestyksiä, kun mä sanon, että minä laitan, niin kyllä me nyt kaikki tiedetään, että mulla ei ole mitään sanottavaa tämän kirjahyllyn järjestykseen, mutta kuitenkin. Kyllä. Niin katsotaan sitten, mitä ensi viikolla löytyy lisää kirjahyllystä. Mä voin esitellä täältä. Mä voin aina joka kerta esitellä jonkun kirjan täältä, mitä mä en ole lukenut. Mullakin olisi tuolla muutama kirja, minkä mä voin lahjoittaa. Enkä voi. Kyllä mä näin jonain päivänä luen. Joo, niinhän sitä aina sanoo. Joo. Tee kai siinä kuule. Kiitoksia jälleen kerran näistä ja kaikki te, jotka jaksoitte näin pitkälle kuunnella, niin pistäkää tilaukseen kanava ja mitä kaikki aina sanotaan niissä YouTube-videoissa. Kyllä. Lopussa. Smash that button. Niin, subscribe ja mitä näitä on. En minä tiedä. No ei siinä. Me nähdään ensi viikolla viimeistään, niin ei muuta kuin morjentes.